Minkä takia mä lainaan rahaa kesken esityksen? Se on vaan häviää. Ei, vaan mä haluan, että täällä on vähintään yksi, joka katsoo koko show. Kaikissa tarinoissa on alku, keskikohta ja loppu. Kolmoselta tulee semmoinen ohjelma kuin Kauniit ja rohkea. Se on poikkeus, siinä on pelkkä keskikohta. Yleensä meillä oli se henkilö, joka lainasi 5 euroa. Ajattelin, kun tämä show kestää riittävän kauan, lopussa saa mulle velkaa. Siis Petteri on se henkilö, joka kiertää mun kanssa ympäri Suomea. Hän on kortit valmiina taskussa. Hän käy ryyppäämässä näissä tilaisuuksissa. Hän harrastaa lukemista, käsi ylös. 1, no niin. Kaikki Tampereen akateemiset on samassa paikassa, se on hyvä. Niin kuin Jaakko, onko? Tän takia maanäytöstä lukee, saat katsoa ja voit istua. Teille kaikille hyvää illanjatkoa, kiitos!